Töölössä sijaitseva kuntokeidas Sandels tarjoaa liikuntapalveluja aikuisille, ikääntyville ja seniori-ikäisille. Sandelsissa järjestetään ohjattuja liikuntaryhmiä sekä ikäihmisille suunnattuja kuntoutusryhmiä toimintakyvyn ja kotona selviytymisen tueksi. Kuntokeidas Sandelsin toiminnasta vastaa senioripalvelusäätiö, joka on osa Karjolan Settlementtiä. Karjolan Settlementti on avoin sosiaalinen järjestö, jonka tarkoitus on auttaa ihmisiä ja tukea heitä elämänkaaren eri vaiheissa. Kuntokeidas Sandelsin palvelut tukevat erityisesti ikäihmisten liikunta- ja toimintakykyä. Tiloihin kuuluu liikuntasali, kuntosali ja uima-allasosasto saunoineen. Sandelsissa toimii myös lounaskahvila sekä ikäihmisten tietotupa, jossa voi harjoitella itsenäisesti tietokoneen käyttöä ja oppia uutta vertaiskouluttajan avulla. Meillä on 2 kertaa viikossa tämmöinen tietotupatoiminta, joka on täysin maksutonta kaikille. Nämä on tämmöisiä vertaiskouluttajia, eli ovat myös itse senioreita, jotka opettavat, ja se kynnys niin kun lähteä opiskelemaan ATK:ta ja niitä perusteita on näin madalle.